No niin, siellä on kondensaattorit paikallaan ja mitataanpas paljonko siellä on jännitettä. 13,85 näyttää jännitteen. Kondensaattorit on ladattu semmoisella Labra-virtalähteellä ja pyörä on seissyt nyt pari viikkoa, kun entinen akku hajosi. Katsotaan miten lähtee käyntiin. Ensimmäinen yritys. Valot pois päältä, virta päälle, mittariston valot syttyy. Bensahana auki ja ryyppy päälle ja kokeillaan. Sehän lähti hienosti. Sehän lähti kondensaattorilla käyntiin. Katsotaan mitä näyttää jännit. Siellähän on normaali latausjännite. Vähän ryyppyä pienemmälle. ...14,2 volttia on jännite. Laitetaan valot päälle, katsotaan miten jännite tippuu. Nyt on valot päällä. 14 voltissa pyörii. Ja siihen 14,25 jäi jännite kun sammutettiin. Koitellaan uudestaan. Valot on pois päältä. Millään. Jännite kävi 12 voltissa se mitä digitaalimittari kerkäsi näyttää.